Moikka moi ja tää ei ookaan mitään tää ei oo yhtäkään pisara Let's Play, vaikka me nyt ollaankin tässä meidän talossamme. Suvamme vaan tässä nyt missä suora? Jos mulla on armori. No tässä jaksossa PvP:tä täällä. Joo ja me ei... Tälle joku oma sarja niin. Vaikka. Ei tarvii olla mikään sarja. Ihan vaan. Muuten vaan halutaan... Ihan PvP:tä tää ja keksitään joku jännä nimi. Mutta kai me lähdetään nyt. Mulla on kaikki. Mulla on kaikki nyt. Ei vitsit, mä unohdin armorit päälle. Tässä ilma-armorit on. Niin mut kato TV. Ai siinä. Mun täytyy tuolla Komessa. Noin. Ota noin Sä voit ottaa noit suoppeita. Mä otin kaikki ne suopitset meidän talosta. Miksei? Niin, no, mitä mä siellä? Miten me vähän mukas jäädä tossa? Mutta Inverpaneet. Mihin varppiin mennä? Varppi PV, missä me aina tuolla. Varppi PvP. Tää met PvP:tä toisiamme. Kai. Jos et siinä ketään muuta tuu. Niin, silloin PvP:ssä vasta ketään muita. No ei täällä oo kyllä. Ei oo olekaan taas, sä voit tulla tänne PvP:lle. Ottaa sun. Tänä kun sä tuut. No kyllä, näin suo. Jos nyt pahtaa kaavaista chesti niin, mitä sitä tää suo. Se on mukavaa. Joo. Miten var... PvP... Me siis tulemme sinne. Näin se tuu. Siitä se tuli. Elikkä. Onks täällä ylhäällä niinku PV? Ei oo. Tää kun sit tuu tänne, niin joo joo. Miksi tuossa on dirttiblokki? Enderman. Pystyykö ne pistää climate-paikkoihin? Kai. Nyt PvP alkoi. La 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 la. Kombo. Täydennyin. Heilusin. Tappoja. Monta juttua on tehty muuten. Mitä ja? Hei, sä olisit jo kuollut tässä niinku oikees elämässä kans oikeet elämää niinku kun tuli ja vielä siihen päälle miakka. Timanttimiakka ja kivimiakka oli ihan eri juttu. Ei se mitään niinku oikeesti. Ai rautamiekka. Nyt tulee reffi, en mä ei. Mä yritän refillä aina kuoleen. Ihan se suosuu. Missä sä oot? Täällä! Mä olin siis saanut jo refillä mutta kun bugi. Se bugaa aina. Ui vitsit, nyt mä kuolin. No niin, siinä meni. Mä kuolin. Easy. Otetaan vielä toinen PvP-matsi. Hei, mut meni Minecraft pois päältä. Mitä? No. Mutta nyt me ei ehkä voida poistaa PvP-matsia, niin se olisi se nyt.